tervehdys täältä korkean paikan leiriltä Flagstaffissa. Avautui tämmönen uniikki tilaisuus kokeilla Alter G-mattoa, eli tämmöstä painovoimamattoa, joka on vielä toistaiseksi aikamoinen harvinaisuus meillä Suomessa, mutta täältä Flagstaffista tällainen löytyy, niin joten ilman muuta heräsin omankin mielenkiinto kokeilla, minkälainen vehe tää on. Tässä ideana on se, että vasta alaspäin mulla on tässä tämmönen vakuumipussi, joka keventää mun kehon painoa halutun määrän. Tällä hetkellä mulla on noin 70% kehonpainosta käytössä, eli 10-15 pykälää matalimmat on sykkeet, mitä normaalisti tuolla ulkona. Ja mikä tässä on parasta, niin askel, kontakti tai impakti on huomattavasti kevyempi, mitä tuolla normaalisti juostaessa. Eli sopii erinomaisesti esimerkiksi vammoista toipuville. Ja näin terveellekin juoksijalle erinomainen apuväline tämmöiseen palauttavan harjoitteluun. Miksi nyt mä lasken 70% kehon painon tuonne 30%. Sitten huomaatte, niin tää on kuin kuussa kävelyä nyt. Askelfrekvenssi laskee. Samalla äänintuskin kosken tuohon mattoon. Kevennyksenä kokeillaan, mitä tuntuu 800 metrin MM-miehen David Rudisson kyyti. Hieman tasoituksena kevennän omaa kehonpainoani 65% vieroon. 12 mailia tunnissa 3.20 mailivaa. Hyvä!